Oikein hyvää iltaa ja tervetuloa viettämään pientä hetkeä tässä yhdessä. Katsotaan tässä hiukan tuonne tulevaan sunnuntaihin jo, eli ensimmäistä adventtisunnuntaita kohti. Luukkaan evankeliumi kertoo meille, miten Jeesuksen saapuessa Jerusalemiin aasilla ratsastain opetuslapset iloitsivat ja riemuitsivat aika kovaan ääneen siellä silloin. Ja siinä oli sitten muutamia henkilöitä, jotka kielsivät näitä opetuslapsia huutamasta. Ja siihen sitten Jeesus vastasi tällä tavalla. Minä sanon teille, jos he olisivat vaiti, kivet huutaisivat. Jaana Räntilä kirjoittaa tästä evankeliumin kohdasta näin, luen katkelman. Tien vieren kivet ehkä huutaisivat, jos pystyisivät, ja evankeliumin mukaan sekin on mahdollista. Jumala voi laittaa elottomatkin kivet huutamaan, Hoosianna, auta, pelasta. Näin adventin kivet julistavat oikeastaan ristin ja pääsiäisen sanomaa, sillä ihmisen toivo on siinä, että Jumala tekee kuolleista eläviä. Samalla huutavat kivet kertovat, että kaikenlaiset odottajat pääsevät adventtina ääneen. Adventti on tosiaan kaikkien adventti. Jeesus saapuu sinunkin luoksesi. Tuota tuttua Hoosianna virttä lauletaan ensi sunnuntaina kirkoissa ja toivotetaan siellä yhdessä tervetulleeksi Jeesus Kristus, maailman vapahtaja. Ja aletaan odottamaan joulun odotuksen aikaa, eli adventin aikaa. Mä toivotan sinulle oikein rauhallista ja taivaan isän siunaamaa illan jatkua. Ota vielä vastaan meidän Jumalamme siunaus. Herra, siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra, kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauha. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Oikein hyvää illan jatkoa, hyvää yötä Jeesus myötä.